Tämä on Big Brother. Tervetuloa taloon, uudet asukkaat. Voitte esitellä itsenne toisillenne. Moi kaikki, mä oon Anne. Mä haluun ärsyttää kaikkia ihmisiä ja ihan tahallaan ärsytänkin. Jos mulle kettuilee, niin saa kaksinkertaisesti takaisin. Ja mulle saa kettuilla niin paljon kuin haluu, niin mua ei saa loukattua mitenkään. Ja mä haluun ärsyttää. Mä inhoon vaaleita blondeja, sellaisia siideripissiksiä. Kaikkia hihittäviä bissiksiä. Okei, okay. Onks se mä niinku sit seukiks? Okei, okay. No moikkis. Mä oon Johanna ja mä oon blondi. Siis henkinen blondi. Mut mä en oo tyhmä. Mut siis on vähän kyllä blondi. Ja siis millainen mä oikeestaan onkaan. Mä en kyllä muista, mitä mä kirjoitin siihen hakulappuihin. Tulikohan tähän esittelyyn mitään sellaista, missä mä en hiitä? Johanna, tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Siis oikeesti? Ai aikuisten oikeestikko? Johanna. Niin? Miten sinun esittelysi sinun mielestäsi meni? Mitä? Siis mitä kysymyksiä nää siis aikuisten oikeesti oikein on? Siis miksi nämä kysymykset tulee näin hitaasti? Mitä täällä tapahtuu? Saadaanko jotain juomista? Johanna, poisto ihmeessä päivä kirja huoneesta. Asukkaat, jatkakaa esittelyä. Okei, do. Mä oon Katariina ja mulla on olla vaan suomiruotsalainen ystävä. Mä tykkään biletys, mutta mä oon ikinä inte siivoo. Mä tiedän kyllä, että mä pärjätän täällä talossa. Seuraavaksi Janita. Mä oon Janita. Mä oon nätti. No oon mä kyllä siis niinku tosi nätti. Oon mä kyllä supernätti. Janita, tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Kuka? Mä vai? Ai joo, mä oon Janita. Missä se, niin kuin se huone on? Ai joo. No, voiko tulla? Janita, mitä sä toivoisit, että talossa tapahtuisi? No, mä haluun niinku pompulan. Mikä on pompula? No siis sellainen, tiedätkö, hiusjutska. Siis, tiedätkö, niinku jutska hiuksia. Mä tympii mun tukka. Mä en saa sitä kiinni. Selvä. Mutta mitä sinä toivoisit, että talossa seuraavaksi tapahtuisi? Mähän just siis sanoin, hei daa, pompula. Ja sit kyllä kas tampoon ja pinnin, koska mä tympii. Asukkaat, jatkakaa esittelyä. Jonna I, ole hyvä. Mä oon aika crazy, yllytyshullu ja aika estoton ja aika crazy. Jos nyt vaikka joku esimerkiksi sanois, että näytät tissit, niin kyllä mä aika usein näytän, koska mä oon aika estoton, yllytyshullu ja crazy. Anne, tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Jepa tsuikkeli. Nyt sinä olet, Anne, tavannut muita asukkaita. Mitä mieltä olet teistä? Tosi mukavaa väkeä. Varmasti tuun toimeen kaikkien kanssa. Kukaan ei järsytä mua, eikä täällä olekaan mitään pissiksiä. Asukkaat, osaako teistä kukaan sanoa mitään järkevää? Joku miehistä. Markus. No minä olen Markus. Minä olen Enosta. Minulla on epävirallinen kivekselle luunappi ja sammisen ennätys. Ja niitä tulee joka puolelta, meinaa ylhäältä, alhaalta, sivulta, edestä, takkaa ja sanonko me jotta, että alhaalta kanssa? Siis niinku luunappia kiveksille. Tiedätkö? Mulla on enkka siinä. I rest my case.